Tällä kertaa me ollaan saatu tänne riimien välissä haastatteluun Kaarri Paleface Miettinen. Morot. Prä! Tervetuloa Jyväskylään. Mistäs tulit tänne tänään? Savonlinnasta tultiin. Mitä se menee? Tulen idästä ja matkaan kohti länttä niin kuin Conan Barbarison. Kai se jotenkin niin menee. Oliko Savonlinnassa hyvä meininki? Savonlinnassa oli oikein hyvä meininki, paitsi että kävi semmoinen erikoinen juttu, että kun mä menin lavalle noin puoli yhden aikaa ja tulin sieltä puolentoista tunnin jälkeen takaisin, niin joku oli tullut bäkkärille ja varastanut mun puhelimen, kotiavaimet, pankkikortin ja tukun käteistä. Niin kiitos kuitenkin erään vapaa-iltaan viettäneen portsarin valppauden ja suomalaisen esivallan ripeän viranomaistoiminnan, niin kyseiset hahmot saatiin sitten ravintolan ulkopuolelta kiinni. Ja vieläpä silleen, että poliisit otti mun kännykän puhelinnumeron ja soitti omasta puhelimesta ja sitten se rupesi piriseen yhden niistä jätkistä taskussa. Et täytyy sanoa, että aika amatöörimäistä touhu kaikin puolin. Mutta keikka meni hienosti ja kaiken kaikkiaan niin suuremmilta tuhoilta vältyttiin tällä kertaa. Oliko tämä nyt ensimmäinen haastattelu, minkä alussa sä kiität poliisia ja esivaltaa? No ihan vuoden varmasti. Se on, tällaista voi sattua vain Savonlinnassa. Nimenomaan. Jutellaan sun sanotuksista ja sanottamista ylipäätään. Kysytään aluksi sellainen, että ketkä artistit on sellaisia, joiden sanotuksista sä erityisesti itse dikkailet? No niin kuin ylipäätään vai kotimaiset? Ihan kummista vaan. No kyllä mä sanoisin, että lähdetään niin kuin jättiläisistä liikkeelle. Niin kyllä siellä on niin kuin Bob Dylan, John Lennon, Gil Scott Heron. Sehän rimmaa muuten. Räppäreistä voisi mainita Gift of Gab, Everlast, Chuck D, Public Enemystä, Eric B. and Rakim, EPMD. Useimmat näistä niin kuin 80-luvun lopun kultakauden räppäreistä on vaikuttanut muuhun. Sitten jos tullaan Suomeen, niin mä oon diggaillut paljon suomalaisia runoilijoita. Esimerkiksi Jarkko Laineen, joka teki Suomen talvisota Underground-levyn tekstejä paljon ja näitä niin kuin beatnik-hahmoja. Kaikyästi Kaukovalta täytyy mainita. Juise Leskinen, Dave Lindholm. Kyllä on noita isoja mestareita. Mutta koko ajan tulee uusia tuoreita mielenkiintoisia. Et viime aikoina omalla tavallaan mua on inspiroinut se, miten niinku uussuomalaiset, eli omalla tavallaan niinku maahanmuuttajataustaiset räppärit, kuten joku Kevin Tandu tai toinen kadunpoika. Kovin monet ei varmaan heistä vielä tiedä, mutta mä veikkaan, että näistä kavereista kuullaan vielä. Niin miten ne käyttää ikään kuin alle 10 vuoden kokemuksella suomen kieltä, niin siinä on jotain opittavaa meille niinku urautuville paikalleen jämähtäville tekstittäjille. Ei tässä vielä Jannujen nimet uudestaan, niin ei tarvitse välttämättä kelailla klippiä. Kevin Tandu ja toinen kadun poika. Tuleeko mieleen jotain muita kovia uusia suomalaisia? No tietysti omista kollegoista, niin täytyy sanoa, että pohjoisen pojat, niin kuin Hannibal ja Soppa, pitkälinjan konkareet, Asa tietenkin, omalla tavallaan suuri kielen uudistaja ja kaikki jotka uskaltaa viedä sitä uusiin paikkoihin, sitä Teflon Brothersin jäbät Pyhimys ja Voli ja Heikki Kuula, diggailen todella paljon. Mä itse asiassa kokoamassa sellaista kirjaa kuin Rappiotaidetta, missä esitellään suomalaisia MC:itä. Siellä on vanhimmat tekijät on Jude One, eli MC Nikke T, nyttemmin Ritarikunnassa vaikuttanut pitkälinjan konkari ja nuorin on varmaan Stepa. Hänkin lapimiehiä, joka. Eli siihen tulee sitten parikymmenen suomalaisen nuoren polven niin kuin hip-hop-tekstin tekijän tekstinäytteitä. Mukana on Davo, Asa, Elastinen, Iso H, just mainittu Heikki Kuula ja monia muita tämmöisiä hahmoja. Tuleeko mieleen jotain tiettyjä sanotuksia? Jontaa vaikka kahden biisin sanat, jotka on niinku semmoiset, mitä sä kelailet aika useasti ja palailet, että niissä on jotain älyttömän hyvää. No nyt kun mä oon tehnyt suurimman osan mun teksteistä kuitenkin englanniksi mun levyistä, niin mä oon tutkinut semmoisia suomalaisia artisteja, jotka on kirjoittanut aluksi englanniksi ja sit vaihtanut suomeksi. Tuomari Nurmi on
ensimmäinen suomenkielinen teksti oli Valoyössä, mikä on siis edelleen jäätävä, tulee melkein menee ihokanalihalle, kun ajattelee siitä tekstiä. Mä oon usein ajatellut, että se on semmoinen useamman vuoden niin kuin ponnistelun tulos, mutta Hande kertoo, että se syntyi niin kuin oikeastaan vaan niin kuin olosuhteiden pakosta, että oli pakko tehdä suomenkielinen teksti. Toinen myös, mikä mua hämmästyttää, niin Pave Maijanen, joka tietysti kunnostaa tuolla alun perin Love Records-tuottajana, että se teki muun muassa Wigwamin ekat levytykset tuotti ja muuta. Ja se teki englanninkielistä musaa The Royalsin kanssa ja sillä oli monta eri bändiä. Kun se teki ensimmäisen suomenkielisen sanotuksen, niin se oli Pidä huolta. Eli tämä, mikä on ollut raha-automaattiyhdistyksen hyvän tekeväisyyden teemaviisi. Nyt on pakko kysyä, että mikä oli sun ensimmäinen suomenkielinen sanotus? Siinä varmaan mennään kauas jonnekin. Yläasteen. Mutta tämmöinen, joka nyt julkaistu, niin kuin sun omana tuotantona. Mun omana tuotantona. Se oli varmaan hip-hopi englantia, mikä nyt tuli tietysti puoliksi englanniksi suomeksi. Siis Palefacenä se on sitten vasta tämä Helsingin Shangri-La-albumi kokonaisuudessaan. Jos sä mietit nyt jotain yhtä tiettyä biisiä. Voin paljastaa, että olen tehnyt muutamille suomalaisille tunnetuillekin artisteille sanoituksia. Tässä se nyt paljastatko on salanimellä Matti Hiikari. Nyt alkaa luurangot kolista. Löydetäänkö googlettamalla, että minnekä Mä en tiedä. Se riippuu, kuinka pieteetillä suomalaiset levyyhtiöt pitää niiden tietokantoja pystyssä. Eli onko näiden artistien levyjen kansiin painettu tekstittäjäksi tämä sun salanimi? Kyllä. Jaha. Tätä Google alkaa käymään. Miten sun oma kirjoittamisprosessi etenee? Siis niin kuin valtaosa räppibiiseistä kirjoitetaan silleen, että tuottaja tekee biitin tai demobiitin ja antaa sen sulle, että kirjoitapas tosta. Silloin siinä on oma tavallaan se tempon maailma ja sävellaji ja moodi on niin kuin siinä, mihin sä lähdet rakentamaan. Toinen vaihtoehto on niin kuin työstää teksti edellä ja sitten räätälöidä siihen biitti ympärille. Vähän niin kuin joku syntynyt rellestä on tapahtunut niin, että mä itse asiassa räppäsin pelkkään klikkiin sen ne läpät ensin ja sitten me soitettiin musiikki siihen ympärille. Se on vähän harvinaisempi metodi. Pitää kirjoittaa niin kuin koko ajan. Että aina kun mä oon tekstittämisestä keskustellut monien itseäni kokeneempien tyyppien kanssa, kuten Veksi Salme, joka on kirjoittanut yli 5000 biisiä, niistä yli 2000 on levytetty. Se on niin kuin aika lailla kingi Suomessa. Niin sekin hienosti sanoo, että kirjoittaminen, ja mä voisin sanoa, että räppääminen vaatii lähinnä persenlihaksia. No niin kuin kauniisti sanottu. Eli se, että jaksaa niin kuin eksperimentoida ja vääntää ja kirjoittaa sen. Ja tavallaan, aika monet sokeutuu sille semmoiseen freestyle-meiningille, että heitetään niin kuin läppää, mitä sylki suuhun tuo. Mutta sekään ei kauhean pidemmän päälle niin kuin kauhean pitkälle kanna. Et se harva siihen sitä pystyy niin kuin jatkuvasti viljelemään niin, että se pysyy mielenkiintoisena. Että kyllä niin kuin ne parhaat räppärit ja viisikkökyöt on nähnyt paljon vaivaa niiden tekstiensä eteen. Mä kirjoitan jatkuvasti, että mä tosiaan niin kuin pitää lukea paljon, mistä se sanavarasto tulee. Mä luen kirjoja ja muutenkin osallistun laajalti, tykkää keskustella ja seurata. Tsiikaa esimerkiksi vaikka dokumenttielokuvia, joissa tiettyjä asioita esitetään jossain tietyssä valossa. Räppäri on vähän niin kuin kertojan ääni. Se on yksi hyvä inspiraation lähde. Ja muutenkin niin kuin poimia ihmisten puheessa. Murteet on hirveän tärkeitä. Ihmiset eri puolilla Suomeenkin ja puhumattakaan maailmaa, niin puhuu eri tavoilla. Niin se on just kiinnostavaa, että miten joku savolainen muotoilee asian, miten kainuulainen tai karjalainen muotoilee asian. Siitä voi saada paljon. Mä kuuntelen, niin kuin miten sanat soi ja minkälaiset käsitteet tai uudet jutut. Niin kuin mä poimin juttuja ihan niin kuin arjesta omalla tavallaan. Kirjoitan niitä ylös ja sitten usein niin kuin se inspiraatio on kuuluisasti semmoinen, että se ei tule niin kuin hanasta kääntämällä, vaan sitä pitää välillä odottaa pitkäänkin. Että kaikki kirjoittajat varmasti saa tottua siihen kuuluisaan writer's blockiin välillä. Mutta sitten tietyissä olosuhteissa niin se syntyy vähän niin kuin tyhjästä. Monet tyypit, kuten joku Paul McCartney on kertonut, että monet sen biisit on syntynyt ihan vaan silleen,
vähän niin kuin vahingossa tai suorastaan automaationa. Että monet ihmiset, runoilijat pohdiskelee sitä, että ollaanko me jotain niin kuin medioita tai kätilöitä tai jotain, että mistä se oma tavallaan kanavoituu se juttu. Että joskus ne syntyy tosi herkästi hetkessä, tulee valmista ja toisten juttujen kanssa joutuu painiskelemaan pidempään. Tärkeintä on vain, että se on ne omat kriteerit, niin kuin, että se teksti täyttää niin kuin oma tavallaan omat kriteerit ja näin. Et tota, jatkuvasti pitää kirjoittaa, että mä kannan muistilehtiä mukana tai sitten mä kirjoitan tekstiviesti pankkiin puhelimeen niitä muistiin. Ja tota noin, niin. Sitten aina välillä ottaa niin kuin sellaisia kokoavia sessioita ja välillä on niin kuin joku teema, että haluanpa kirjoittaa ruokateollisuudesta kappaleen ja sitten se on niin kuin mennään se teema edellä. Ja joskus tulee vain joku makea laini, jossa on joku makea klangi tai svengi tai soundi ja sitten lähdetään siitä rakentamaan sitä juttua. Ja parhaat räppitekstit tai tekstit ylipäätään syntyy silleen, että uskaltaa jossain vaiheessa rikkoa sen kronologian, että kun sä kirjoitat alusta loppuun jotain, niin aika harvoin siinä lopputuotteessa se, ikään kuin ne asiat on samassa järjestyksessä. Usein se virkistyy, se toimii se teema paremmin ja pystyy painottamaan tärkeitä asioita siinä tekstissä muuttamalla sitä rakennetta. Et se on hyvin tyypillistä, että mä kirjoitan vaikka 8 tahtia tai kokonaisen säkeistön, ja sitten mä rupeankin rakentamaan sitä niistä palikoista uudelleen. Ja huomaa, että niin joo, että kun mä otan tämän kolmannen lainin ja laitan sen viimeiseksi, niin sittenhän se pointti välistyy paremmin. Mutta se on semmoista jatkuvaa trial and error, niin kuin sanotaan, pitää kokeilla ja tota, jatkuvasti duunaa. Et biisin kirjoittajahan ei ole valmis koskaan, että sen täytyy pysyäkin semmoisena ikuisena haasteena. No, jos sä kuvailisit, että mikä on Helsingin Shangri-La-levyn sanotustyyli? Niin millaisia on Helsingin Shangri-La-levyn sanotukset? Mun mielestä suomalaisesta rocklyriikasta on tullut joku kirja, minkä jossakin mainoslauseessa A.V. Yrjänää siteerataan. Se sanoi, että kirjoittamiseni on aatteellista taistelua relativismia vastaan. Mä voisin jollain tavalla sanoa näin. Tai mulla on tärkeää se, että teksti on vähän niin kuin isompi kuin se teksti omalla tavallaan. Et mä yritän vetää niin kuin sellaisia temaattisia ja historiallisia linjoja niin kuin siihen tekstiin. Et mä tykkään räppityyliin niin kuin name dropata, eli erilaisia käsitteitä ja sanoja ja henkilöitä. Ja neuloa niitä niin kuin yhteen omalla tavallaan kohesiiviseksi pläjäykseksi. Niin, et musta on vaan tärkeintä se, että joku kuulija niin kuin poimii sieltä, että hetkinen, että kukas nyt oli Simon Bolivar? Että niin kuin googletanpa Simon Bolivarin, tai mitä oli pervitiini? Niin sitten se yhtäkkiä pääsee johonkin historialliseen kontekstiin ja johonkin niin kuin tapahtumaketjuun siitä käsiksi. Ja mun mielestä niin kuin musiikilla ja jotenkin räpilläkin pitäisi olla semmoinen yleissivistävä tehtävä tavallaan myös. Että vähän haastetaan sitä kuulijaa. No, miksi sä luulet, että tollaiset sanat, niin kuin sä kuvailit tossa, niin miksi just nyt aika on kypsä sille, että jengi on ihan tosi hyvin ottanut vastaan tämän sun levyn? No mä luulen, että ensinnäkään Suomessa ei ole tullut kauheasti, niin kuin, lukunottamatta tietysti jotain punk undergroundia, jossa jatkuvasti tulee niin kuin kantaa ottavaa musaa, mutta valtavirrassa ei ole ollut sellaisia niin kuin poliittisia tai yhteiskunnallisia teemoja. Sitten varmaan jonkun Ismo Alangon Suomi putos puusta -levy, ja se tuli vissiin joskus 90-luvun alussa. Et riittävästi aikaa on kulunut luultavasti niin kuin taistolaisajoista, jotka ovat tavallaan niin kuin varmaan kyllännytti niin kuin suomalaiset levyostajat joksikin aikaa. Et nyt pystytään vastaanottamaan. Plus, että se on niin kuin tässä ajassa, että meillä tämä hyvinkin kaoottista aikaa, jossa on paljon ristiriitoja ja kysymysmerkkejä. Ja sitten jos meidän kansanedustuslaitos ei esimerkiksi pysty vastaamaan näihin kysymyksiin, ja ihmiset kokee, että ne on niin kuin, kokee sen, nämä änkyttävät päättäjät omalla tavallaan niin kuin luotaan työntäviksi, niin sitten siihen syntyy sosiaalinen tilaus ja tyhjiö sille tämmöiselle yhteiskunnalliselle vaikuttamiselle. Ja mä itse asiassa ihmettelin, että tämä oli yksi pointti, minkä mä halusin tuolla levyllä tehdäkin, ottaa niin kuin voimakkaasti kantaa. Mä olin Afrikassa vuosi sitten keväällä. Ja siellä mulle niin kuin valkeni, että mä haluan nimenomaan tehdä kritiikin meidän hyvinvointivaltiota tai tätä yhteiskuntajärjestystä kohtaan. Enkä mä voinut tietää, että se menee perille ihan niin kuin tässä mitassa, että yli 20 000 suomalaista on ostanut sen levyn. Että se niin kuin omalla tavallaan oli yllätys.
mutta tota, mun tuli hyvä fiilis, kun mä tapasin nuorisotutkimusverkoston väkeä, ja siellä oli tämmönen nerokas proffa kuin Mikko Salasuo, tutkija. Tota noin, niin se mainitsi, että ne on tehnyt monta vuotta tällaista kattavaa syrjäytymiseen liittyvää nuorten todellisuuteen ja arkeen liittyvää tutkimusta. Ja ne oli tehnyt siinä, ne on saamassa sitä valmiiksi, ja mä olin onnistunut kirjoittamaan Helsingin Shangri-Laa kappaleeseen 12 kohtaa siihen yhteen biisiin, mitkä niiden niin kuin oli ikään kuin tässä niiden vuosia kestäneen tutkimuksen loppuselvityksessä, ja ne niin kuin nosti mulle hattua siitä, että miten mä niin kuin onnistuin tekemään sen. Mä en tiedä, miten mä onnistuin tekemään sen. Mä vaan yritin tarkkailla meidän ympärillä olevaa yhteiskuntaa ja kuunnella niitä ihmisiä bussipysäkeillä ja tota, metroasemilla ja tota, vähän niin kuin haistella, että mikä on ajan henki. Miten sä kierrät keikoilla nyt ympäri Suomea, niin näyttääkö Suomi erilaiselta muualla kuin Helsingissä? No ilman muuta, totta kai. Millä lailla? No monellakin tavalla, että Helsinki on iso asutuskeskus sinällään, sillä on urbaanien isojen asutuskeskusten ongelmat. Sitten taas syrjäseuduilla on syrjäseutujen ongelmat. Ja taas toisin päin, että Hämeenlinna tai joku Riksu tai Hyvinkää, radanvarsikaupungit, niin niissä on niin kuin pienten kylien ja kaupunkien positiivisetkin puolet tavallaan, pienet piirit. Ja sitten taas Helsingillä on, tai Tampereella tai Turulla on keskeiset sijainnit ja paljon populaatiota, että tota, niissä on kaikissa omat puolensa. Ja, niin kuin, tämäkin on yksi kiinnostava asia sitten ajatella myöskin isompana kokonaisuutena, että onko tämmöistä yhtenäis-Suomea koskaan ollutkaan? Vai onko se vain niin kuin tiettyjen kansallismielisten taiteilijoiden ja poliittisten vaikuttajien keksintöä joskus 1910-luvulla? Todellisuudessa me ollaan savolaisia ja karjalaisia ja satakuntalaisia ja uusimaalaisia ja hämäläisiä ja lappalaisia, ja meidät on vaan niin kuin lyöty tähän yhteen. Että tämä on mun mielestä kiinnostava pointti tässä niin kuin todella taantuneessa kotiuskonto-isänmaa-ajattelussa, puhumattakaan tästä perussuomalaisesta puolueesta, joka on vaarassa voittaa vaalit ja joka syyttää kaikista meidän yhteiskunnan ongelmista maahanmuuttajia. Niin mä luulen, että Simo Sonni ei esimerkiksi pysty hahmottamaan edes tällaista väitettä, minkä mä just pääsin suusta. Oletko tutustunut tähän perussuomalaisten puolueohjelmassa olevaan tuota noin niin tähän heidän taidenäkemykseensä, että miten tulisi poliitikkojen ohjailla suomalaista taidetta, jos he pääsee valtaan? Joo, no se muistuttaa jonkun verran kansallissosialistien ajatuksia 20- ja 30-luvun Saksassa. Ne oli aika pitkälle samanlaisia teemoja. Itse asiassa kun vertaa useampiakin kohtia perussuomalaisten vaaliohjelmassa, niin se pystyy vetämään aika mielenkiintoisia ja lähes identtisiä suuntaviivoja niin kuin näiden Onkel Adin ja hänen iloisten natsisetiensä tota noin, niin, toiminnan välillä. Että, tota, se on todella huolestuttavaa, mutta mun mielestä se lähinnä kieli tosiaan siitä, että meidän poliittinen kulttuuri on niin kuin jossain vaiheessa mennyt mönkään. Puoluepolitiikassa niin määrää ryhmäkuri, puolueessa ei enää saa olla eri mieltä asioista. Vastarannan kiiskit ja kiihkeimmät keskustelijat ajetaan niin kuin puolueesta erottamisen uhalla pois puolueesta ja näkyvistä. Kaikkien pitää ikään kuin noudattaa puolueen johdon linjaa. Ja tämähän on mun mielestä ihan demokratian vastainen ajatus. Puoluekokouksen pitäisi olla niin kuin hirvipeijaiset, missä vedetään tai väännetään kättä aamun piikkutunneille asti. Anna mä jatka. Tämä on johtanut siihen, että se on entistä opportunistisempi kulttuuri, jossa kukaan ei ole enää mitään mieltä asioista ja yritetään välttää muista puolueista erottumista tähän asti. Eli sosiaalidemokraatteja, keskustaa ja kokoomusta, Suomen suurimpia puolueita, ei ole enää moneen vuoteen pystynyt erottamaan toisistaan. Tämän vuoksi nämä rasistit on pesiytynyt meidän politiikkaan ja se on karmeata, että se kaikuu kuuleville korville ja suuri osa suomalaisista, joiden mielestä yksinkertaisesti
Mari Kiviniemen puhetyyli on hieman ärsyttävä, niin he antavat mieluummin äänensä Millwallin kannattajalle, joka on sentään kunnon katolinen. No, silloin kun sä teit Helsingin Sangrila-levyä, kirjoitit sitä, niin tää, Suomessahan tämä vaalirahakohun selvittely ja sitten nämä Vanhasen osallistumiset näihin rahojen jakamiseen tahoille, jotka sitten rahoitti taas hänen omia vaalikampanjoita, niin nämä ei ollut oikeastaan kunnolla rävähtänyt julkisuuteen, kun sä kirjoitit. Toisaalta, millä mieli sä oot seurannut sitä, kun tavallaan he teki samaan aikaan sekä hyvää promootiota sun levylle, että perussuomalaisten vaalikampanjalle, niin millä mielellä seuraille tätä toilailua mediassa? Kyllähän se rajulta tuntuu, että se todella niin kuin joku kysyi mut joskus, että minkä päivän haluaisit poistaa maailman historiasta. Ja se varmaan odotti mut vastaukseksi jonkun niin kuin Hiroshiman atomipommi-iskun tai jonkun vastaavan mittaluokan. Mä vastasin, että sen päivän, jona Matti Vanhanen päätti lopettaa Vantaan Kehä-Sanomien päätoimittajana ja pyrkiä politiikkaan. Se kuulostaa siis todella liioiteltulta, mutta pointti on siinä, että se teki niin hurjan karhun palveluksen, että mä luulen, että puolet Suomen äänestävästä populaatiosta ryhtyi suhtautumaan epäilevästi kaikkiin koko kansanedustuslaitokseen omalla tavallaan ja näihin vanhoihin puolueisiin. Osittain se on ihan aiheellista. Ja ratkaisu tähän kaikkeen on sukupolven vaihdos. Se ei ole perussuomalainen puolue tai itsekin vanhaan ikäluokkaan, vanhenevaan ikäluokkaan kuuluva Simo Sonni, vaan vaihtoehto on ja ainoa ratkaisu on sukupolven vaihdos. Sen takia mä neuvonkin kaikkia ihmisiä äänestämään vain alle 30-vuotiaita. Niin pitkään kuin meillä on Kekkosen ajan lapset, Kanervat ja Zyskovitsit ja heidän pikkuveljensä vallan kahvassa, niin mikä ei muutu. No ootko seurannut nyt tätä, että jännästi katosi julkisuudesta tämä keskustelu tämän vaalilain muuttamisesta? Se lakihan on itse asiassa edelleen ihan sama, ootko seurannut tätä hommaa? No nyt kiinnitetään taas erillisiin asioihin. Mun mielestä tärkeämpi kuin ehkä nämä vaalit on ne teemat, mitkä tässä nousee ylös omalla tavallaan ja esiin, ja mitkä tuossa levylläkin on niin kuin se isompi kokonaisuus, mitä mä yritän siinä niin kuin verbalisoida, on se, että niin kuin aika-aikaansa kutakin sellaisessa isossa mittakaavassa, että jos me ajatellaan kaikkia yhteiskunnan instituutioita, kirkkoa, poliisia, armeijalaitosta, kansanedustuslaitosta, koulujärjestelmää. Nämä kaikki on aika pitkälle viktoriaanisen ajan peruja, siis lähes 200 vuotta vanhoja systeemejä. Totta kai niitä on yritetty updateaa ja sotien jälkeen niitä varmasti onkin updateattu, mutta siitä alkaa olla jo 60 vuotta, kun näin on tehty. Me ollaan niin kuin hyvinvoinnin passivoimaa kansaamme suomalaiset, jotka on ensinnäkin käsketty kristityiksi ja sitten käsketty palvelemaan ikään kuin tätä kokonaisuutta. Ja hyvin monilla suomalaisilla on vaikea kyseenalaistaa tällaisia asioita. Lähtien vaikka siitä ruuasta, mitä marketit meille tuputtaa, mikä ei ehkä ole kauhean terveellistä. Puhumattakaan vaikka. Eli ikään kuin viime vuosina nämä kaikki asiat, mun mainitsemat asiat, vaikka yksi yhteiskunnan viimeinen pyhä lehmä, niin kuin lääkärit. Meillä on ollut valelääkärit ja myrkkyhoitajat ja omalla tavallaan on noussut ensimmäistä kertaa se keskustelu ja uskalletaan kyseenalaista, että yrittääköhän nämä oikeasti parantaa meitä vai onkohan ne vaan niin kuin lääketeollisuuden myyntitykkejä. Sama koskee armeijalaitosta ja tätä niin kuin käsittämätöntä ajatusta, että meillä on vieläkin totaalikieltäjät, joita laitetaan vankilaan, mikä on niin kuin täysin niin kuin menneen ajan ajatus. Kirkkokeskustelu, joukkoeroamiset kirkosta. Tämä on samaa ilmiötä omalla tavallaan. Seuraavaksi jopa niin kuin keskusrikospoliisin tai supon toimintaa on uskallettu lehdistön puolelta ruveta avaamaan ja kritisoimaan. Ja se on, tämä on niin kuin äärettömän terve tämä asetelma. Ja nyt meillä on selkeästi ihmiset, jotka yrittää väkivalloin pitää kiinni tästä vanhasta epäonnistuneesta järjestelmästä,
Ja sitten meillä on pienempi määrä ihmisiä, tai mä en tiedä varmuudella, se voi olla suurempikin määrä ihmisiä, jotka on valmiita muuttamaan radikaalisti näitä asioita. Eli just se ajatus siitä, että meidän koulujärjestelmä on tuottanut ensimmäiset Matti Saari ja Pekka-Eri Kauinen tyyppiset tapaukset, ja ne ei niin kuin missään nimessä ole viimeiset. Tällöin meidän koulujärjestelmän ytimessä on jotain pahasti vialla. Onko todella niin, että tämmöinen autoritatiivinen opettaminen on kaikkein paras malli, missä niin kuin yksi tyyppi puhuu, kaikki muut on hiljaa ja pitää istua 45 minuuttia paikallaan, jossa ikään järjestelmä, jossa niin kuin hiljaiset muistajat palkitaan ja kaikki muut ikään kuin kärsii siitä tavalla tai toisella. Onko se pidemmän päälle meidän yhteiskunnan kannalta viisasta, että me yritetään hakea sen Gaussin käyrän mukaisesti pientä prosenttia menestyjiä, pientä prosenttia epäonnistujia ja suurinta osaa tyyppejä, jotka ei niin kuin tunnu sopivan siihen systeemiin. Eli meidän pitää niin kuin mennä paljon paljon syvemmälle. Mä luulen, että meidän vanhempien ikäpolvi ei edes pysty hahmottamaan tällaista asiaa, mitä mä tässä yritän niin kuin selittää. Eli meidän pitäisi niin kuin nähdä, puhumattakaan sitten laajemmin siitä, että me eletään öljyyn ja muoviin perustuvan sivilisaation viimeisiä vuosia. On ilmi selvää, että se loppuu jossain vaiheessa, 40 vuoden kuluttua, näin on arvioitu. Täällä on päätyttävä. Tämän niin kuin pohjattoman ahneuden ja tuhlauksen aikakauden on jossain vaiheessa päätyttävä. Ja niin kuin kaikki nämä ilmiöt, mitä me nähdään meidän ympärillä, päihdeongelmat, väkivalta yhteiskunnassa, kaikki liittyy siihen, että ruokateollisuus tuottaa meille ruokaa, joka ei ole terveellistä. Kaikki nämä vanhat instituutiot, niin kuin, joita yritetään pitää, rapistuvat instituutiot, joita yritetään pitää niin kuin kasassa niin kuin ihmisten terveyden kustannuksella. Me puhutaan todella järkyttävän suurista asioista tässä. Ja se on, siis tämä niin kuin on mun mielestä tämä julkinen keskustelu näihin vanhoihin instituutioihin liittyen, niin se on avaamassa tätä isompaa problematiikkaa. Ja niin kuin mä luulen, että kaikki tässä huoneessa ollaan niin kuin valmiita ottamaan se harteillemme, että me muutetaan se. Ja niin kuin positiivisempi asia on se, että Suomi on sosiaalisten innovaatioiden maa. Me ollaan keksitty neuvolajärjestelmä, sosiaalinen hammashuolto, kunnallinen hammashuoltosysteemi, monia mullistavia juttuja. Meidän pitäisi olla se, joka uskaltaa irrottautua omalla tavallaan tästä menneestä ja tehdä radikaaleja kokeiluja opettamisen, yhteiskuntajärjestelmien, lainkirjoittamisen, tällaisten isojen asioiden tiimoilta. No, nyt kun tätä haastattelua tehdään, niin on maaliskuu 2011 ja vaalit on tosiaan vasta lähestymässä. Mites, koska ilmestyy seuraava Paleface-levy? Se on kysymysmerkki. Tässä tehdään rundia vielä tosiaan ainakin syyskuun loppuun asti, jonka jälkeen uskoisin, että lepään hieman. Mutta itse asiassa mä oon tuottanut tässä Amnestylle 50-vuotisjuhlalevy, eli ihmisoikeusjärjestö Amnesty International täyttää 50 vuotta, ja se on myöskin kantaottavaa musaa kaipaaville suomalaisille hieno levy, jossa monet suomalaiset eturivin artistit esittäytyy räätälöimällä biisejä todellisista mielipidevangeista, jotka tällä minuutilla istuu eri puolilla maailmaa, Venäjällä, Meksikossa, Indonesiassa, joka puolella. Ja näistä todellisista hahmoista on kirjoittanut suomalaiset, mä en vissiin voi paljastaa vielä yhtään niitä nimiä, mutta siellä on ihan huipputekijöitä, hienoja tekstittäjiä, hienoja rock-yhtyeitä, jotka on kirjoittanut näistä hahmoista biisejä, ja tämmöinen levy tulee toukokuussa pihalle, ja siinä on taas ihmisille sitten vähän ihmettelemistä. Missä vaiheessa sun omien biisien kirjoittaminen on? No koko ajan se on prosessissa. Toukokuussa mä teen seuraavan session, että kyllä tässä tänä vuonna voisi melkein luvata, että vaalien jälkeen tulee heti jonkunlainen kommentti. Syksyllä tulee varmaan jotain. Ison pajan niin kuin virallinen semmoinen vastakommentti. Ehkä joo. Mä diggaan siitä tavasta, mitä esimerkiksi Loop Troop Ruotsista on tehnyt. Että esimerkiksi siellä, kun Ruotsin persut, eli nämä tukan kasvattaneet fasistit siellä, pääsivät valtaan. Niissähän on ratkaiseva ero. Ei ne ole kato samanlaisia kuin Suomessa olevat perussuomalaiset. Kato, kun ne yrittää saada ulkomaalaiset pois niin kuin Ruotsista ja nämä yrittää pois Suomesta. Se on ihan eri asia. Niin, perussuomalaiset yrittää saada ulkomaalaiset Ruotsiin. Mutta anyway,
niin tota, Loop Troop vastasi välittömästi, kun siellä pääsi vallankahvaan tämä Ruotsin demokraattinen puolue. Siinäkin on hienoa retorista sumutusta. Tota noin, niin ne teki semmoisen biisin kuin On Repeat, missä heti kommentoitiin tätä välittömästi vaalien jälkeen. Ja myös Promo kirjoitti sellaisen ruotsinkielisen biisin kuin Je os Sverige till baka, joka on siis näiden kyseisten puupäiden vaalislogani, antakaa meille Ruotsi takaisin, niin vanha kun on murattipää Promo vastasi sitten samalla mitalla. Mutta tässä on omalla tavallaan semmoinen, mitä mä näkisin, että ehkä niin kuin albumikokonaisuudet alkaa myöskin menettää sillä tavalla merkitystä, ja pidemmän aikaa ihmiset kuluttaa nämä MP3-osia niiden iPodeissa, ja yksittäisen biisin voima on se. Niin mä toivoisin ja uskonkin, että Suomessa myös tulee enemmän tätä, että ihmiset ottaa ajankohtaisista aiheista kiinni, ja sen sijaan, että ne julkaisisi kokonaista levyä, niin ne julkaisee biisin, joka siinä hetkessä ja ajassa kommentoi niitä tapahtumia. Vähän niin kuin 60-luvun kansalaisoikeustaistelun aikana Amerikassa tai Afrikassa isojen mullistusten ja vallankumousten aikana. Että tota, me eletään kuitenkin hurjaa aikaa, että toi Pohjois-Afrikan diktatuurit kaatuu ja tota noin, niin Japanissa oli tämä iso tsunami ja sillä on, näillä kaikilla on valtavat vaikutukset maapallon globaaliin markkinatalouteen. Ja mä melkein ennustaisin kriisiä Amerikan Yhdysvalloista. Tätä mä oon tehnyt jo monta vuotta, mutta nyt näyttää siltä, että tota siellä olisi niin kuin amerikkalaisen kansan nousu ainekset koossa. Että tota, jos olette seurannut, mitä Wisconsinissa tapahtui, että siellä tota, paikallinen senaattori puski lain läpi, joka käytännössä katsoen kiesi julkisen sektorin työntekijöiden ammattiliiton tai tämmöisen edunvalvontatoiminnan. Ja se suututti satoja tuhansia ihmisiä. Ne valtasi siellä muun muassa kaupungin taloja ja tota noin, niin lähti marssimaan tuhatpäisesti kaduille. Eli on tavallaan se, mistä Rastafari opettaa Babylonin systeeminä, niin, eli on ikään kuin amerikkalaislähtöinen Milton Friedmanilainen vapaa markkinataloushan tässä on kusessa. Meillä ei ole mitään hätää. Sä olit ennen, nää sun, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin nämä sun englanninkieliset levyt, niin sä julkaisit BMGn kautta. Eli iso monikansallinen levyyhtiö. Kyllä. Ja nyt sä julkaisit tämän sun Helsinki Sangrila-levyn XO Recordsin kautta, joka on hyvin pieni suomalainen yhtiö. Onko oikeassa? Niin mikä sai nyt, kun aloit kommentoimaan suomeksi näitä ajankohtaisia ilmiöitä, niin miksi siirryit siinä yhteydessä samalla tämmöiselle pienemmälle levyyhtiölle? Ehkä vuodet on opettanut mulle sitä myös, että tärkeämpää kuin iso ja kulurakenteeltaan monimutkainen koneisto ja sillain niin kuin markkinointimuskeli, niin on tietenkin ensisijaisesti hyvä musiikki, mutta asialleen omistautuneet tyypit ja innostuneet tyypit, jotka puskee sen läpi. Eli omalla tavallaan, kyllä se vaan vähän taitaa niin olla, että isojen levyyhtiöiden aika on ohi. Ne yrittää omalla tavallaan, jos lyhyesti yritetään tämä niin kuin tiivistää tämä historia, niin nämä kyseiset monsterit syntyi 80-luvulla, kun oli sellaisia artisteja kuin Michael Jackson tai Tina Turner, jotka ensimmäistä kertaa syntyi globaali levyteollisuus. Eli ensimmäistä kertaa tuli artisteja, jotka saattoi myydä 10 miljoonaa kopiota. Ja tämän niin kuin ajan, vähän niin kuin levyteollisuuden kultakauden seurauksena, niin nämä syntyi nämä valtavan kokoiset ylikansalliset firmat, joilla on tosiaan todella raskas koneisto, jonka ylläpitäminen myös maksaa, jolloin niiden on pakko toimia kvartaalitalouden lailla. Ja mikä tahansa taiteen ala, jossa tehdään taiteellisia päätöksiä kahden viikon frekvenssillä, niin ei voi toimia. Puhumattakaan siitä, että vaikka Rage Against the Machine kuuluisasti oli Sony Musicillä, niin en mä tiedä oikein, olisiko se ollut välttämättä uskottavaa tai asiaan kuuluvaa, että mä olisin tehnyt tällaisen yhteiskunnallisen kommentin tuollaisen ison labelin kautta. Mutta kaiken kaikkiaan se oli hyvin yksinkertainen päätös sen kautta, että Exogenicilla on todella innostunutta ja asiansa osaavaa väkeä, jolla on kokemusta jo laajemmin muista suomalaisista levylafkoista. Ja ennen kaikkea se on omalla tavallaan kapean sektorin elektroniseen musiikkiin keskittynyt diggaripohjainen labeli,
joka tekee myös diggaripohjaisesti, intohimoisesti päätöksiä musiikin suhteen, sen sijaan, että yritetään niin kuin noudattaa jonkun salkkujaan napsauttelevan Excel-taulukko sedän niin kuin kvartaalitalousesityksiä. Oletko mahdollisesti aikaisemmassa artistihistoriassasi tavannut näitä napsuvia salkkoja ja Excel-taulukoita? Ilman muuta, joo. Sehän on, he pesiytyivät jo hyvin varhaisessa vaiheessa musiikkibisnekseen. No, tänään on keikka tosiaan täällä Jyväskylässä sulla. Nähdäänkö lavalla jotain muuta kuin salkkojen napsetta ja Excel-taulukoita? Joo, meillä taisi jäädä Excel-taulukkoesitys nyt tänään näyttämättä kokonaan. Mä aloitan pienellä akustisella setillä, sitten me vedetään Dei Leinomielen kanssa tukeva setti, jossa kuullaan sekä Palanen kärryä Helsingin Shangri-Laan remixilevyn versioita, että niin kuin näitä kantaversioita Helsingin Shangri-Laan levyltä. Mä luulen, että mä pistän Tuukan räppään tänään, ehkä jopa beatboxaamaan, mutta tästä tulee hauskaa. Kiitoksia sulle oikein paljon haastattelusta ja hyvää keikkaa. All right, kiitos.